2013 Porin Ässissä, kun kiekko lipsahtaa syötöstä. Nyt on Innalla paikka ja HPK! HPK hassuttelee vastustajaa ja siirtyy 1-0 johtoon. Se ei tarvitse kuin yhden lipsahduksen tuolla puolustusalueella Kärpiltä. Ja Jere Innala venyttää ensimmäistä kertaa tällä kaudella verkkoa. No joo, siinä just kävi näin, että täällä pelin alkuun monesti ja kauden alkuun tommosia saattaa tulla ja silloin isketään sitten heti tilanteeseen ja siinä Innala malttaa tietysti kattoon vielä hienosti ja pistää kiekon varmasti maaliin. Siitä käännetään Konnalle taakse ja pelee sinne tuttuun tapaan. Siinä kuitenkin Atso Lehtinen antaa hyvän taklauksen eikä yhtään liiga-avauksessaan kumartele. Heska kääntö maalille ja loistavasti lapaa väliin! Otto Karvinen työntää lapaa väliin ja tasoittaa tämän ottelun 1-1, kun 10-01 on pelattu. Ja olipa todella tyylikäs siirto Sean Heskalta. Ja Karvinen toteaa, että lapa jäässä ja kenties nimi Kalevassa. Ei paljon tarvi kyllä Karvinen maaliensa tilaa ja varsinkin, kuten sanoitte hienosti, Heskasen myös heti näkee ja kääntää kovan kiekon tuonne maalille, mihin ei tarvitse laittaa sit kun lapaa enää väliin. Ja katsotaan tästä näin. Nyt huomaa, että siellä on pieni tila maali edessä, kova kiekko. Suomen mestaruus löytyy. Loukkaantumisiahan Karvinen on myöskin viime kausien aikana jonkin verran kokenut. Siitä lähtee laukaus! Ja maalin edustalla on nälkäistä HPK-pelaajaa! Ja nyt katsotaan, siellä on nimittäin Kontiola, siellä on Innala. Ja se on Jeskanen, joka pistää kiekon ensin maalille. Ja kyllä nopeasti tulee HPK-kuitti. Joo. Se tulee todella nopeasti. Se on alle puoli minuuttia. Ja HPK 2-1 johtoon. Nyt katsotaan. Ja se taitaa Kontiola olla, kuka sen loppujen lopuksi seuraa hyvin perelle. Ja Rystylä kaivaa sieltä. Tasavajaa tilanteessa hyvin. Byström tekee tilan itselle. Paikka Kuokkasella tasan 2-2. Niitä paikkoja on ollut. Ja nyt sitten New Jerseyn paholainen iskee tämän ottelun 2-2. Kun 14.51 on pelattu ottelun toista erää. Olipa hienoa, maltillista peliä Kärpiltä. Oli siinä kyllä. Byström tekee erinomaisen esityön täällä viivassa. Ja lukee peliä, katsoo mitä tapahtuu. Nyt näkee, että tuosta luistelulla kun pääsee Pustisesta, niin sitten on tilaa. Ja mukana kyllä on. Siihen syöttö tulee ja Kontiola tulee taustalta takakarvaamaan. Koenig pistää kiekon alivoimalla maaliin, vaikka Kontiola on iholla. Kanadalainen tulee ja Kärpät ensimmäistä kertaa tänään johtoon alivoimamaalilla. Ja viime kauden kerhopelaaja rankaisee tylysti. Joo, siinä oli todellakin ensin hyvä paikka HPK:lle ja sitten kääntyy tästä näin 2-1 toiseen päähän. Kunikki tulee, Kontiola pääsee kiinni, mutta niin hyvällä suojauksella. Pyörällä vaihtaa nyt sinne viivan tuntumaan ja liikkuu, tekee hyvää liikettä, vaihtaa koko ajan paikkaa Kuniken. Kääntö Puljojärvi laukoo! Ja Kärpät ylivoimalla 4-2 johtoon! 22-vuotias Puljärvi on tätä odottanut tänään. Ja kyllähän se sieltä tulee, kun tarjoilu tulee lapaan. Kari Kunik syöttää, Jesse Puljärvi täräyttää 4-2. Joo, oli siinä jo sanomassa, että kyllä toi tuohon neljön keskelle hakisi yhtä kokenutta pakkia vielä, mutta ei tarvinnut Lasse.